Hyvää iltaa katsojat, tervetuloa Tenhusen vieraaksi. Oikeastaan pitäisi sanoa kansalaiset, koska nythän on eduskuntavaalit menossa. Ja tänään me puhumme hyvin tärkeästä asiasta, nimittäin melkein joka ehdokas, joka on ehdolla vaaleihin, toivottaa sitä, että Suomi pitää saada nousuun. Mutta millä tavoin Suomi saadaan nousuun, siitä me kuulemme Suomen yrittäjien näkökulman tänään tässä ohjelmassa. Tervetuloa Rauno Vanhanen, johtaja Suomen yrittäjistä. Kiitoksia. Haastateltavaksi. Aloitetaan ihan tästä Suomen yrittäjien toiminnasta. Minkälaista toimintaa teillä on? Mitä te teette? No, lyhyesti sanottuna meidän tehtävä on parantaa suomalaisen yrittäjän toimintaolosuhteita ja niin, että se palvelee sitten koko suomalaista yhteiskuntaa, antaa työtä suomalaisille, saa Suomen kansantalouden menestymään ja sillä tavalla voidaan turvata tämä meidän yhteiskunnan hyvinvointivaltion rahoitusperusta. Sinun vastuualueen on työelämä, yrityslainsäädäntö ja sosiaaliturva yrittäjien osalta. Kuinka monta jäsentä järjestöllä ne on? Meillä on, jos suhteutetaan, meillä on noin joka toinen YEL-vakuutettu yrittäjä on meillä jäsenenä. Meillä on noin 115 000 yrittäjää tai tarkasti sanottujen yritysten jäsenenä, koska meillä jäsenet ovat yrityksiä, mutta jokaisen yrityksen takana on tietysti yrittäjä ihminen. Ja minkä kokoisia nuo ovat noin keskimäärin? Meillä on hiukan yli puolet on yksinyrittäjiä, eli edustetaan näin ollen hyvin pientä yritysjoukkoa, mutta pieniähän on suomalaiset yritykset noin muutenkin keskimäärin. Koko Suomen yrityskannasta 65% on yhden henkilön yrityksiä. Meidän keskikoko on niin kuin noin muutama, no ei ole tarvittu nyt laskea ihan viime aikoina sitä, mutta ehkä 3-5 henkeä. Meillähän valtaosa on sitten työnantajayrittäjistäkin on pieniä alle 10 hengen yrityksiä ja sitten on jonkun verran suurempia, mutta aika hyvin tämä meidän jäsenyritysten koko jakauma vastaa koko maan jakaumaa, koska meillä on niin iso osa kuitenkin koko maan yrityksistä jäsenenä. No jos saan sanoa näin, Kaima Vanhasen perheyrittäjien liitto, niin minkä verran siellä on sitten ja minkälaisia yrityksiä, tiedätkö sen? Nehän on niin kuin nimikin sanoo perheyrityksiä, usein toisen, kolmannen tai neljännenkin polven yrityksiä, sellaisia, jotka ovat jo kasvaneet, hyvä niin. Niissä keskimäärin on ehkä jo niin kuin muutama sata työntekijää ja enemmänkin. Yritysjäsenmäärä perheyrittäjien liitossa, itse asiassa en nyt muista sitä tarkalleen, se on minusta se pyörii niin kuin sadoissa, se on turhan vähän, mikä johtuu siitä, että Suomessa on liian vähän tällaisia niin kuin keskikokoisiksi kasvaneita perheyrityksiä. Niitä tarvitaan lisää. No tämä jäsenistö tosiaan, niin kuin tuossa mainitsit, kuulostaa siltä, että ne ovat siis tämmöisiä mikro- tai pienyrityksiä, keskisuuria. Nyt näissä vaaleissa todellakin fokus on siinä, että Suomi pitäisi saada nousuun, mutta harva kertoo, miten se saadaan. Arvelisin, että Suomen yrittäjillä on tähän jotakin sanottavaa. Mitä pitäisi nyt tehdä, että Suomi lähtisi nousuun ja lentoon? No kyllä siinä varmasti on paljonkin yksittäisiä asioita, joita pitäisi tehdä. Tämähän on, kun vaalikeskusteluja kuuntelee, tahtoo olla näin, että esitetään keinoiksi, että työllistetään ihmiset, lisätään vientiä, saadaan yritykset kannattamaan ja näin poispäin. Tämä on helppo sanoa ja tästä on kaikki samaa mieltä. Mutta itse asiassa meidän pitäisi keskustella siitä ja pohtia sitä, että mitä pitää tehdä, jotta näin tapahtuisi. Miten saadaan suomalaisista yhä useampi työhön kiinni, työn syrjään kiinni. Miten saadaan suomalaisia tuotteita kaupaksi maailmalle. No te varmasti vertailette tätä yrittäjyyttä ihan kansainvälisessäkin viitekehyksessä. Jos ajatellaan esimerkiksi Yhdysvaltoja, niin onko esimerkiksi siellä helpompi perustaa yritys ja tehdä tulosta kuin Suomessa? Onko tällaista vertailua tehty? No, tai muita ei, kyllä meillä erilaisia vertailuita on tehty yrittäjyyden aloittamisesta. En nyt muista, onko meillä ihan suoraa varsinaista vertailua, mutta kyllähän se selvältä näyttää, että monissa maissa, erityisesti nyt Yhdysvalloissa, yritystoiminnan aloittaminen on helpompaa. Siihen tietysti vaikuttaa myös paljon niin kuin yleinen asenneilmapiiri, joka tietysti vaikuttaa sitten myös siihen, että minkälaiset puitteet lainsäädännöllä luodaan. Niin, tämä asenneilmapiiri, mennään siihen, niin kun mennään syvemmälle, niin minkälainen asenneilmapiiri on Suomessa, kun puhutaan yrittäjyydestä? Minun mielestäni se on, jos katson vähän niin kuin toimittajan silmin, niin aika negatiivinen. Olenko väärässä? Et varmastikaan ole väärässä, mutta täytyy sanoa, että se on kuitenkin parantunut huomattavastikin. Jos mä oon nyt ollut tässä yrittäjäjärjestön hommissa noin parikymmentä vuotta,
niin kun vertaa itse noihin aikoihin, kun oltiin 90-luvun lamassa ja sitten sitä edeltävään aikaan, niin jolloin yrittäminen oli, jos ei nyt ihan kirosana, niin ei kuitenkaan mikään kauhean haluttu asia tai elämän ura. Haluttu? No varmaan siinä on monia syitä. Suomalaiset oli ehkä sodan jälkeisinä vuosina opetettu siihen, että kun koulusta valmistutaan, niin mennään töihin kunnon töihin, palkkatyöhön ja tehdään pitkä työura yhden tai kahden työnantajan palveluksessa ja jäädään eläkkeelle ja se on siinä. Että tämä niin kuin yrittäjyysvaihtoehtona se oli pitkään aika vieras, mutta voi olla, että tuo 90-luvun lama sitten tietyllä tavalla oli myös tämmöinen vedenjakaja, että sen jälkeen on alkanut vähän uudenlainen aikakausi ja uudella tavalla ajateltu ja on niin kuin ymmärretty se, että yhteiskunnankin pitää antaa arvoa sille, että ihmiset ottaa itse vastuuta omasta elämästään ja yhteiskunnan pitää myös tukea sitä. Ja kyllä musta tuntuu, että kyllä tässä niin kun on näitä erilaisia mielipidetutkimuksia tehty, niin kyllä sinänsä niin yrittäjyyden arvostus ja kiinnostus yrittäjäksi lähtemiseen on koko ajan kasvanut ja nuorten piirissä sitä on melko lailla, mutta ei niin, että oltaisiin riittävän pitkällä vielä. No minkälaiseen sanotaanko lainsäädännölliseen infernoon yrittäjä törmää, kun hän starttaa yrityksen. Minkälainen se viidakko oikein on? Mitä sieltä pitäisi karsia pois? No, näitä karsintaharjoituksia on nyt kaikki puolueet tehneet, että niitä vaikka kuinka paljon. Kyllä musta näyttäisi siltä, että ei tämä loppujen lopuksi, kun ihminen lähtee yrittäjäksi, niin ei se nyt mikään hirveä viidakko loppujen lopuksi ole. Kyllä siitä selviää, että jos aikoo niin kuin yrittäjänä pärjätä, niin kyllä silloin lähtökohtaisesti täytyy kyetä pärjäämään myös sen byrokratian kanssa. Auttaako Suomen yrittäjät muuten tässä? Totta kai kannattaa liittyä aika pian yrittäjäksi lähdettyä meille. Mehän autetaan kaikin tavoin, miten vaan voidaan. Meillä on ehkä semmoinen konkreettisin apu yrittäjäjärjestöllä on se, että meillä on niin kuin jäsenmaksuun sisältyvä ilman eri maksua tapahtuva puhelimitse annettava juristien ja muiden asiantuntijoiden neuvontapalvelu käytettävissä niin paljon kuin jäsenyrittäjä sitä haluaa, ja sitä käytetään paljon. Meille tulee vuositasolla noin 50 000 neuvontapuhelua jäsenyrityksiltä, että se on aika paljon. Miten kallista tämä soittelu sitten on ja jäsenyys, onko se minkä hintaista puhua? Jäsenyys on yksinyrittäjälle, se on, jos oikein muistan, se on jonkun verran yli 100 euroa vuodessa. Et jos verrataan vaikkapa palkansaajajärjestöjen jäsenmaksuihin, niin se on aika edullinen. Ja todellakin siinä saa tämän paitsi erilaista informaatiota tietysti meidän lehtien ja verkon kautta, mutta sitten hyvin konkreettisena apuna on tämä puhelinneuvonta asiantuntijoilta. No mennään tähän työvoiman kysyntään. Mitkä seikat vaikuttavat nyt sitten työllistymiseen? Tarjonta, kysyntä akselilla, mitkä ovat ne avainsanat? Joo, tämä ei ihan helppo kysymys varmasti ole, että meillä kun työllistymisestä puhutaan, niin meillä jotkut painottaa sitä, että pitää lisätä työvoiman tarjontaa, joka siis tarkoittaa sitä, että pitää poistaa niitä pidäkkeitä, jotka estää ihmisiä hakeutumasta työhön. Ne on sitten tällaisia niin kuin kannustinloukkuja, että saattaa, voi olla, että sosiaaliturva kilpailee liikaa ansiotyön palkan kanssa. Ei kannata lähteä itse asiassa sosiaaliturvalta ansiotyöhön, koska se lisäansio voi jäädä niin vähäiseksi, kun sosiaaliturva sitten leikkautuu pois. Ja tämä onkin kyllä ihan oikea ongelma. Et seuraavan hallituksen ja eduskunnan toivoisi löytävän jotakin keinoja, joilla sosiaaliturvaa ja ansiotuloa kyettäisiin yhdistämään paremmin. Jos kuuntelen tarkasti, niin tarkoitatko sitä, että työssä käyminen pitäisi olla palkitsevampaa? No ilman muuta. Siis kaikki on varmastikin samaa mieltä siitä, että työssä käymisen pitäisi aina kannattaa paremmin kuin olla tukien varassa olemisen. Mutta meillä tämä järjestelmä on niin mutkikkaaksi käynyt, että näin ei vaan aina onnistu. Siinä tosiaan tulee nämä erilaiset tukimuodot ja sitten tietysti hyvin herkkä, työmarkkinapoliittisesti herkkä kysymys on myös niin kuin työttömyysturva, ansiopäivärahan
taso ja kesto, ovatko ne vähän liian pitkiä. Mun mielestä ne on ehkä hiukan liian pitkiä ja en tiedä, pitäisikö tasoakin tarkistaa, jotta niin kun, jos hyvältä palkalta jäädään työttömäksi ja jos sitten 500 päivää on niin kun aika hyvää tuloa, niin kyllä se tosiasiassa pidättelee sitten työn hakemista. Aivan. Mutta tässä työvoiman tarjontapuolella, niin siinä on tietenkin on sitten siihen kytkeytyy tämmöiset maahanmuuttokysymykset ja näin poispäin. Mennään niin myöhemmin. Joo, mennään sopii näin. Mutta nyt jos puhutaan siis tuotteiden kauppaamisesta niin kotimaassa kuin ulkomaille, niin siellä on varmasti joitakin parametreja, jotka vaikuttavat siihen, että onko se kannattavaa vai ei. No siinä tullaan varmaankin siihen palkan tasoon ja muihin oheiskuluihin, mitä Suomen yrittäjät antavat lääkkeeksi tai neuvoksi seuraavalle parlamentille. Joo, tässä se yksinkertainen neuvo on se, että pitäisi poliitikkojen antaa työpaikoilla oleville ihmisille, yrittäjille ja työntekijöille nykyistä enemmän oikeus itse arvioida sitä, että millä ehdoilla ollaan valmiit tekemään työtä ja niitä tuotteita, joita sitten kaupataan ulospäin maailmalle tai kotimaassa. Konkreettisesti se tarkoittaa, kun sitten mennään tähän meidän työmarkkinajärjestelmään, niin siinä palataan siihen kysymykseen, että missä määrin lainsäädäntö ja työehtosopimukset asettaa rajoja sille, että kuinka paljon ihmiset saavat itse työpaikoilla arvioida ja päättää siitä, että minkälaisilla ehdoilla, minkälaisilla palkkatasoilla ja muilla ehdoilla tehdään sitä työtä ja tehdään niitä tuotteita. Ja nyt näyttää siltä, että meillä on tämä nykyinen järjestelmä sillä tavalla aika ahdas, että työpaikoilla ei sitä päätösvaltaa ole sillä tavalla kuin pitäisi olla, joka voi johtaa esimerkiksi siihen, että jos yritys on suorastaan kriisitilanteessa, niin siinäkään tilanteessa ei sitten ole mahdollisuutta esimerkiksi tehdä ratkaisuja, joilla työehtoja vaikkapa väliaikaisesti muutettaisiin niin, että saadaan työpaikat turvattua. Että vaihtoehtona on sitten vain lomautukset tai totaaliset irtisanomiset, pahimmassa tapauksessa koko yritystoiminnan lopettaminen, jos niin kuin, niillä vahvistetuilla palkkatasoilla ei onnistuta. No tällä hetkellä Suomessa näyttää tilanne siltä, että yritys toisensa perään laittaa lapun luukulle ja sanoo, että nyt tämä loppu tähän. Minkälaista tulevaisuutta arvelette Suomen yrittäjien taholta nyt sitten tässä lähitulevaisuudessa Suomeen muodostuvan koskien nimenomaan tätä tällaista joustoa? Tarkoitan nyt lähinnä SAK:ta ja EK:ta ja tällaisia tahoja, joilla on veto-oikeus näihin asioihin. Onko toivoa? No toivo pitää sälyttää nyt erityisesti poliitikkojen ja uusien valittavien poliitikkojen harteille. Meillä todellakin tämä järjestelmä on sillä tavalla tähän asti ollut niukasti toivoa antavaa, että meillä tämä, kun viittasit tähän korporatistiseen järjestelmään ja keskeisiin työmarkkinajärjestöihin, niin meillähän on ollut järjestelmä, jonka sisältö on ollut se, että jos joku näistä keskeisistä työmarkkinajärjestöistä ei hyväksy jotakin työelämän pelisääntömuutosta, niin sitten poliitikot eivät ole sitä toteuttaneet, tai sanoisiko eivät ole uskaltaneet toteuttaa. Ja mistä pelko johtuu? Tässä sitten ehkä tuolta ammattiyhdistyspuolelta viitataan siihen, että jos tässä käytäntöä muutetaan, tulee rauhattomuuksia, ehkä lakkoja ja näin poispäin. Et suorastaan näyttää siltä, että uhataan sitten sillä, että jotenkin yhteiskuntarauha järkyy. Kallista puuhaa hiljattain tämä jäämurtajakuvio. Sehän oli tolkuttoman kallis. Joo, onneksi siihen tuli ratkaisu, mutta sekin oli äärettömän niin kuin omituinen asia itse asiassa, kun siinä neuvoteltiin itse asiassa siitä, että pitäisikö työehtosopimus muuttaa yleissitovaksi. Se oli erikoinen keissi sillä tavalla, että siinä kaksi osapuolta neuvotteli siitä, että muutetaanko heidän välisenä sopimus yleissitovaksi, jolloin se sopimus tulisi koskemaan kolmatta osapuolta. Kolmas osapuoli ei ole ollenkaan siinä neuvottelupöydässä. Ja rahaa paloi noin 40 miljoonaa päivässä, vai mitä? No sehän ei lakoksi sitten varsinaisesti yltynyt, mutta siinä olisi tullut mittavia vaikutuksia. Mutta se oli myös episodina hyvin
hyvin omituinen ja erikoinen. Ja, me voidaan ja oikeastaan hyvällä syyllä kysyä, että ovatko nämä regulaatiot ja tämä järjestelmä niin kuin kiinni nykypäivässä? Mitä mieltä te olette? Kyllä meillä työmarkkinoiden keskeiset pelisäännöt on peräisin tuolta ihan liian kaukaiselta ajalta, 60-70-luvulta. Nämä työrauhakysymykset, ne on vielä vanhempia, 40-luvun lopulta työehtosopimuslaki. Nämä sääntelyt, että ne on laadittu aikana, jolloin meillä yritykset, työnantajayritykset oli vielä selvästi suurempia, yrityksiä oli vähemmän. Siihen aikaan, kun nämä pelisäännöt on tehty, niin oli ehkä vielä ihan todellinen tarve siihen, että työelämän normiston piti olla työntekijälle selkeästi vahvaa suojaa antava, kun työväkeä oli tehtäiden ulkopuolella tarjolla enemmän kuin pystyttiin ottamaan, oli uhkana palkkojen polkeminen ja näin poispäin. Koulutustaso oli väestöllä selvästi alhaisempi kuin nyt. Meillä on niin kuin näissä kaikissa suhteissa tapahtunut muutosta. Nyt meillä työnantajayritykset on huomattavan paljon pienempiä. Niin kuin tuossa alussa todettiin, yksi yrittäjä on paljon ja yli 90% on alle 10 hengen yrityksiä. Maailma on ihan erinäköinen kuin joskus 60-luvun lopussa, jolloin... Nyt patruunoita ei ole niin paljon. Niin, patruunoita ja savupipputehtaita on paljon vähemmän. Et yrityksissä toimitaan ihan toisella pohjalla nykyään. Siellä yrittäjä ja muu porukka tekee niin kuin samalla lattialla samaa työtä. Ja asetelma on niin kuin koko lailla toinen. Et kyllä tämä sen kaltainen, sanoisiko tämmöinen vahvan suojelun tarve, joka ehkä tosiaan vielä sotien jälkeisenä aikana oli, niin kyllä se on aika lailla niin kuin taakse jäänyttä elämää. No jos ajatellaan Suomen vientiä ja yritysinfraa verrattuna nyt vaikka Ruotsin näihin lähimaihin, Euroopan maihin, onko Suomi kummajainen tässä lakisäädösviidakossa, jos näin sanottaisiin, tai näissä ammattiyhdistyskuvioissa? Millä tavalla, jos peilataan suomalaista yritysmaisemaa, vaikkapa nyt Saksa, Itävalta, Ruotsi akselilla, niin mitä eroja sieltä nousee? Onko yhtä tiukka järjestelmä muissa maissa? Joo, meillä ne erot ehkä näkyy nimenomaan tässä niin kuin työmarkkinajärjestöjen valta-aseman erilaisuutena. Että näissä mainitsemissa maissa, esimerkiksi Ruotsissa tai Saksassa, jossa niissäkin on niin kuin vahvat työmarkkinajärjestöt, mutta niiden asema ei ole yhtä ratkaiseva yhteiskunnallisessa päätöksenteossa kuin meillä. Että jostakin syystä meille on päässyt nyt muodostumaan sen kaltainen käytäntö, että meillä poliitikot, toisin kuin Ruotsissa tai Saksassa, niin meillä poliitikot eivät käytännössä ole voineet tehdä päätöksiä ilman, että työmarkkinajärjestöissä on ollut aivan selkeä yhteisymmärrys siitä, että mitä päätetään. Toisin sanoen, että työmarkkinajärjestöillä on veto-oikeus. Jos katsotaan Suomen eduskuntaa, niin tarkoitatko sitä, että itse asiassa siellä on jotakin poliittisia puolueita ajatellen heidän takanaan nimenomaan nämä järjestöt sitten päätöksentekoprosessissa? No kyllähän se näin, kun vähän yksinkertaista asioita, niin näyttää siltä, että sosiaalidemokraatit samoin kuin vasemmistoliitto eivät juurikaan linjanvedoissa ole poikenneet siitä, mitä ammattiyhdistysliike on näkemyksenään esittänyt. Ja näin ollen silloin kun vasemmisto on hallituksessa, niin siellä on hyvin vahva AY-liikkeen niin kuin sananvalta myös mukana. Meidän rakas naapurimme, läntinen Ruotsi, siellä on aivan vahvaa tämä LO:n vaikutus, mutta oletteko Suomen yrittäjissä sitä mieltä, että LO ei pysty vaikuttamaan sinne Ruotsin parlamenttiin samalla tavalla kuin esimerkiksi täällä nyt SAK tai EK? Meidän ymmärtääksemme ei pysty vaikuttamaan yhtä lailla. Se pystyy vaikuttamaan ihan oikealla tavalla kertomalla suurella asiantuntemuksellaan sen, että mitä suunnitellut päätökset esimerkiksi vaikuttaa työllisyyteen, työpaikkoihin. Ja samaan pitäisi niin kuin tähdätä myös meillä. Samankaltaiseen tilanteeseen, että ei meidänkään mielestä ei ole mitään tarvetta eikä todellakaan syytä niin kuin sivuttaa työmarkkinajärjestöjä, ei työnantajapuolelta eikä palkansaajapuolelta. Heitä tarvitaan silloin, kun päätöksiä valmistellaan ja niin kuin ilonkin kolmikantasopimusten mukaisesti järjestöjen pitää olla mukana valmistelussa, mutta se varsinainen päätöksenteko, siinä pitää poliitikkojen
hallituksen ja ministereiden ja sitten kansanedustajien käyttää sitä valtaa, joka heillä on. No tuossa hetki sitten totesit tämän, että on näitä muuttuneita tekijöitä, kun katsotaan tätä historiaa Suomen tuota ammattiyhdistysliikettä ja miksei yrittäjyyttäkin. Onko nyt niin, että seuraava hallituskausi ja eduskuntakausi, niin siellä pitäisi nyt löytää työkalut näihin muuttuneiden tekijöiden vaikutuksiin koskien yrittäjyyttä ja palkkaneuvotteluita ja oheiskuluja ja tällaisia asioita? Niin, kyllä näihin pitäisi nyt päästä kiinni ja se, mitä meidän mielestä tässä nyt tarvittaisiin, niin pitäisi itse asiassa tehdä ottaa käyttöön tämmöinen aika iso ohjelma työmarkkinoiden pelisääntöjä ja ehkä koko niin kuin sosiaaliturvaa koskeva uudistus, jossa katsottaisiin nämä keskeiset asiat sekä niin kuin työehtosopimusjärjestelmä ja muutenkin työelämän pelisäännöt ja sitten työn ja sosiaaliturvan yhteensovitus. Sitähän tässä taannoin niin sanotussa satakomiteassa myös yritettiin, työ jäi kesken ja sitä työtäkin pitäisi nyt jatkaa. Että tämmöinen vähän samankaltainen iso uudistus kuin Saksassa tehtiin tässä ensimmäisellä vuosikymmenellä. Siellä tehtiin useammassa osassa näitä niin sanottuja Hartz-reformeja, jotka ovat nyt sitten myös tuloksiltaan näkyneet. Saksassa työllisyys on kehittynyt hyvin ja tällä hetkellä siellä ollaan sitten siinä tilanteessa, että siellä palkat myös nousee hyvin vahvasti. Ensimmäisellä vuosikymmenellä palkantarkistukset olivat äärettömän maltillisia verrattuna nyt esimerkiksi Suomeen. Siellä oli huomattava ero, mutta siitä on tullut nyt sitten palkkio vastaan. No, moni kritisoi sitten Saksan esimerkkiä siitä, että siellä on syntynyt sitten paljon tällaista työtä tekevää köyhälistöä. No, se varmaan pitää kyllä paikkansa, että siellä on paljon sellaisia myös, jotka saavat aika niukan toimeentulon työtä tekemällä, mutta voi hyvin kysyä, että mikä olisi vaihtoehto. Se, että he olisivat sitten kokonaan työttömänä ja yhteiskunnan tuella, kumpi on parempi. Kyllä musta tuntuu, että tämä kuitenkin, kun katsoo mikä Saksan tilanne nyt on, niin kyllä siellä on valittu oikea tie. Ja todellakin tämmöinen vähän samankaltainen asenne pitäisi täällä meillä löytää, että käynnistetään tämmöinen iso kokonaisreformi. Arvioidaan nyt, että onko nämä vuosikymmeniä sitten luodut perusrakenteet edelleen kohdallaan ja tehdään rohkeasti uudistuksia. No, näistä rakenteellisista muutoksista kyllä nyt tässä vaalien alla myöskin puhutaan. Mitkä olisivat ne ihan tärkeimmät rakenteelliset muutokset, kun sitä katsotaan nimenomaan yrittäjyyden näkökulmasta ja työllistämisen näkökulmasta? No, kyllä tässä työelämäpuolella työmarkkinoiden pelisäännös on varmaankin se merkittävin asia on se, että sallittaisiin sopia yrityksissä osapuolten nykyistä vapaammin keskenään siitä, millä ehdoilla töitä tehdään. Meillä järjestöhän on ehdottanut, että siirryttää sellaiseen järjestelmään, että periaatteessa kaikista muista asioista kuin mitkä on säädetty ihan lain pakottavilla säännöksillä. Kaikista muista voitaisiin sopia poiketen lainsäännöksistä tai TES-määräyksistä. Mutta jollei sitten yhteisymmärrystä työpaikalla löydy, niin sitten noudatetaan lakia ja TESejä. No, näyttää siltä, että tämäkin on hyvin hankala kysymys, mutta tähän suuntaan joka tapauksessa pitäisi liikkua. Se on iso kysymys. No, toinen näissä työelämäkysymyksissä on sitten niin kuin se kysymys, että mitkä olisi keinoja, joilla rohkaistaisi yrityksiä palkkaamaan ihmisiä. Niin, mitä ne voisivat olla? Ja siinä on kysymys sellaisesta työllistämiskynnyksestä tai sanoisiko työsopimusriskin uudenlaisesta jakamisesta työnantajan, yrittäjän ja palkansaajan kesken, että ne tilanteet, joissa todetaan rekrytoinnin jälkeen, että rekrytointi ei nyt onnistunutkaan, tämä tilanne ei ole hyvä yrityksen kannalta eikä työntekijänkään kannalta, niin se sopimus pitäisi voida päättää nykyistä helpommin. Silloin puhutaan tästä niin sanotusta yksilöperusteisesta työsuhdeturvasta. Meillähän on tällä hetkellä ihan kohdalla oleva lainsäädäntö niitä tilanteita varten, jossa yrityksen esimerkiksi ulkopuolisista seikoista johtuen yrityksen taloudellinen tilanne
tulee kestämättömäksi, eikä työtä enää pystytä tarjoamaan. Silloin meillä kyetään lomauttamaan ja irtisanomaan. Mutta ne tilanteet, joissa se niin kuin työntekijän henkilöön liittyvät syyt niin kuin vaikuttavat sillä tavalla, että todetaan, että rekrytointi ei mennyt nyt nappiin, niin niistä pitäisi voida päästä ja sitten eroon. Ne tilanteet pitäisi voida niin kuin ratkaista nopeammin. Ja siinä on tietysti ainakin kolme keinoa. Yksi on koeajan selkeä pidentäminen esimerkiksi vuoteen. Toinen on se, että sallittaisiin tehdä määräaikaisia työsopimuksia nykyistä väljemmin perustein, mikä on EU-direktiivienkin mukaan olisi mahdollista. Ja sitten kolmas on tosiaan tämä yksilöperusteisen irtisanomissuojan lieventäminen jossakin määrin. Nämä antaisi rohkeutta erityisesti pienimmille yrityksille palkata esimerkiksi ensimmäinen työntekijä. No, oletteko järjestönä sitä mieltä, että pätkätyö on huono juttu? Kaikki työt on hyviä juttuja ja myös lyhyet työpätkät ja sitten nykyään puhutaan aika paljon näistä niin sanotusta nollasopimuksista, eli sopimuksista, jossa ei ole sitouduttu siihen, että olisi vähintään tietty tuntimäärä esimerkiksi viikossa tai kuukaudessa tarjolla työtä. Semmoisia tilanteita on, jossa tätä ei voida taata ja meidän mielestä on kyllä tärkeää, että kaikki työrupeamat, mitkä on tarjolla, ne voidaan tarjota sitten tehtäväksi. Ammattiyhdistysliikkeen puolella on ehdotettu, että pitäisi säätää tällainen esimerkiksi 18 tunnin minimityöaika viikossa, joka pitäisi aina työsuhteissa vähintään tarjota. Mitä siitä sitten seuraisi, kun on kuitenkin näitä lyhyempiä työrupeamia? Miten ne tehtäisiin? No sen ainakin tiedetään, että niitä ei sitten varmastikaan tehtäisi työsuhteessa. Ja sen myötä ehkä sitten yrittäjätyö lisääntyisi, tulisi edelleen lisää yksinyrittäjyyttä, mikä sekään ei tietysti ole huono asia. Otetaan nyt tällainen ihan uusi polku tähän hetkeksi, nuorisotakuu ja nuorten työllistäminen. Sehän on myöskin hyvin tärkeä kysymys. Mitä mieltä te olette siitä, että kun nuori työllistetään, niin eikö se tänä päivänä ole niin, että hänelle tulee maksaa ainakin suurin piirtein sama palkka kuin vuosia jo yrityksessä palvelleella? Vai? No siis TESien mukaan palkka pitää maksaa. Sitten meillähän on TESissä on tiettyjä helpotuksia, jos palkataan harjoittelijaksi. Tai jossakin TESissä taitaa olla ikärajoja, että voidaan maksaa pikkusen pienempää palkkaa. Yleensä ne helpotukset on noin 15-25% siitä. Ovatko ne riittäviä mielestänne? No ei ne ole riittäviä nämä helpotukset, jos ajatellaan ihan niin kuin sanotaan peruskoulusta tulevia nuoria, joiden pitäisi päästä työn syrjään kiinni, joilla ei ole vielä kokemusta ollenkaan ja osaamista. Tämä ehkä tulee esille erityisesti siinä, kun puhutaan oppisopimusopiskelusta. Meillä on valitettavasti semmoinen tilanne, että meillä tämä oppisopimusopiskelu on käytännössä vain aikuisten mahdollisuus oppia uusi ammatti tai täydentää osaamistaan. Mutta meillä ei, tämä oppisopimus ei käytännössä mahdollista sitä, että nuori voisi hankkia itselleen ammatin oppisopimuksella. Kyllähän sitä tapahtuu, mutta aivan liian vähän. Ja siihen on yhtenä keskeisenä syynä se, että meillä oppisopimusta pidetään työsopimuksena ja mukaan tulee silloin kaikki työehtosopimusten työsuhteeseen liittyvät velvoitteet ja mehän olemmekin tässä ehdottaneet, että erityisesti nuoria varten pitäisi joko lieventää näitä oppisopimukseen liittyviä velvoitteita tai sitten ottaa käyttöön kokonaan uusi, me olemme kutsuneet sitä koulutussopimukseksi, nuorten ammattiin työn kautta oppimisen malli, joka sitten ei olisi työsuhde, vaan jossa voitaisiin maksaa sitten sen suuruista vastiketta nuorelle kuin mikä hänen osaamisensa on. Ja näin saataisiin oppimispolku sitten näin yrityksen sisälle. Joo, koska meillä tämä nuorisotakuukin, sehän se hanke, sinänsä minusta hyvä hanke, on lähtenyt käyntiin siitä sen tiedon seurauksena, että me havaittiin, että tai yhteiskunnassa havaittiin se, että aika paljon, liian paljon on sellaisia nuoria, jotka eivät peruskoulun jälkeen sitten löydä sitä tietään oppilaitoksiin tai ammatin hankkimiseen ja uhkaavat syrjäytyä. Ja syrjäytyminen tietysti tulee nuorille itselleen ja koko yhteiskunnalle kalliiksi. Ja kun me tiedetään, että meillä on osa sellaisia nuoria, jotka syystä tai toisesta eivät miellä tuota oppilaitosopiskelua itselleen luontevaksi,
niin heille pitäisi olla tarjolla tämmöinen käytännönläheinen ammattiin opiskelun väylä. Toivotaan, että ne aukeavat. Näinpä. Mennään eteenpäin. Puhutaan nyt sitten näistä työperäisestä maahanmuuttoasiasta ja näistä ulkolaisista työntekijöistä, jotka tulevat joko sitten yrittäjinä tai ammatinharjoittajina tänne Suomeen. Tästä kuulemme, että me tarvitsemme satoja tuhansia tällaisia lähivuosina. Mitä mieltä Suomen yrittäjät ovat tästä? Suomessahan on tällä hetkellä kuitenkin aikamoinen joukko työllistämättömiä ihmisiä. Joo, näinpä. Tämä on vaikea ja erikoinen tilanne. Meillä on siis tosiasiassa liki 500 000 työtöntä tällä hetkellä, mutta siitä huolimatta meillä ei kaikkiin töihin sitten osaavia työnhakijoita löydy. Mikä se on? Ja siinä on tietysti näitä, niin kuin hienosti sanotaan, kohtaanto-ongelmia. Työpaikat ja ihmiset on eri puolilla Suomea, maata, tai sitten osaaminen ei osu kohdalleen. No jos katsotaan suurta kuvaa ja pidemmällä aikajänteellä, niin kyllä se on niin kuin vääjäämätön tosiasia, että meillä työikäinen porukka koko ajan vähenee. Eli siinä ikäluokassa olevat ihmiset, jotka normaalisti on töissä. Ja tässä on tietty uhkakuva, että jos, niin kuin toivotaan tietysti, että olot paranee ja työllisyys alkaa parantua, niin kyllä meillä käy niin, että meillä työvoimasta tulee niukkuutta. Jos joku muistaa vielä ennen 90-luvun laman syntymistä olevaa tilannetta, silloin melkein päällimmäisin puheenaihe siinä tilanteessa oli työvoimapula, että mistä saadaan tekijöitä. Mutta siitä on tietysti aikaa, mutta mä uskon, että jossakin vaiheessa sekin tilanne taas tulee. Ja se, että me sitten saadaan muualtakin tänne tekijöitä, niin se ei tapahdu ihan kädenkäänteistä, koska mä en usko millään, että Suomi on niin kauhean houkutteleva maa jostakin muualta tulijoille. Joillekin ehkä on, mutta täällä on paljon kilpailua. Kaikki Keski-Euroopan maat tarvii niin ikään työvoimaa. Suomi on siitä hankalassa tilanteessa, että meillä tämä niin kuin väestön ikärakenteen muutos tapahtuu Euroopan maista oikeastaan ensimmäisenä. Ja meillä ensimmäisenä niin kuin, tapahtuu se, että meillä eläkeläisten määrä vahvistuu, lisääntyy hyvin vahvasti. Ja tämä ongelma tulee meillä vastaan. Näin se varmasti on. Pitäisikö syntyvyyttä saada lisääntymään? Kyllä, ilman muuta. Että kyllä minusta on syytä myös tämmöisiä väestöpoliittisia kysymyksiä miettiä ja siinä mielessä esimerkiksi erilaiset perhepoliittiset toimet, jotka rohkaisee tuota lasten saamiseen, niin on tärkeää. Se, mikä tässä eläkeläisten määrän lisääntymisessä mielestäni usein unohtuu, on se, että he ovat poistuvaa kansanosaa, että se ei ole jatkumo koko ajan. Että siinähän tulee jonkunlainen leikkauspiste lähivuosikymmeninä kuitenkin. Eli tämä syntyvyys nouse, niin Suomen kansan rakenne tulee muuttumaan. No, se ei kuulu tähän keskusteluun. Puhutaan nyt virolaisista ja muista ulkolaisista työntekijöistä. Heille pitäisi lainsäädännön mukaan maksaa sama palkka, mutta toteutuuko se tänä päivänä miten hyvin Suomessa? Mä uskon, että se toteutuu kyllä sillä tavalla hyvin, että kyllä kaikki vakavasti otettavat yritykset, kyllä he noudattaa tässä sääntöjä. Meillähän, kun Suomeen tullaan niin kuin pysyvämmin työhön, niin pitää maksaa, tuleepa mistä tahansa tänne töihin, niin pitää maksaa niin kuin palkkatyössä TESin mukainen palkka. Eri asia on sitten, jos tänne tullaan yrittäjänä toimimaan. Yrittäjiähän ei koske mitkään minimipalkkasäännöt. Onko tämmöinen trendi nyt havaittavissa? Sitä on kyllä koko ajan ollut sen jälkeen, kun EU liityttiin ja Viro liittyi EU:hun, niin Virostakin on tullut tänne ihmisiä töihin yrittäjänä. Ja se on ihan ok ja minusta terveellä tavalla myös lisää kilpailua. Että onko sellainen mahdollista, että suomalainen perustaa yrityksen Viroon ja tulee sieltä yrittäjänä Suomeen? Onko se miten yleistä? Sellaistakin varmaan on. Tapahtuu, mutta mä luulen, että ei se nyt kauhean hallitsevaa ole, eikä se ei ainakaan siinä mitassa, että se tuollainen niin kuin aiheuttaisi jotakin häiriöitä. Sinänsä jos perustaa Viron yrityksiä, sieltä tulee sitten tänne niin kuin palkkasuhteessa ihmisiä töihin, niin täällähän maksetaan ihan sitä samaa palkkaa. Puhutaan yrittäjien verotuksesta. Virossa se on erilainen. Suomessa se on sellainen kuin se on. Pitäisikö meidän muuttaa verotusta Viron suuntaan, yrittäjyyttä ajatellen? No kyllä me ollaan kiinnostuneita siitä kehityssuunnasta.
pitäisi yritys- ja yrittäjäverotuksessa siirtyy järjestelmään, joka kannustaa investoimaan yritykseen ja kasvattamaan yritystä. Ja käytännössä se voisi tarkoittaa sitä, että kun yritys tuottaa voittoa, niin sitä koko voittoa ei veroteta heti, vaan vasta siinä vaiheessa, kun voittoa otetaan ulos yrityksestä, niin verotus tapahtuu siinä vaiheessa. Et siltä osin, kun se jätetään yritykseen ja sen kehittämiseen, niin ei vielä veroteta. Tähän suuntaan pitäisi liikkua. No, suomalainen verokarhu heräsi tässä talviuniltaan ja oli ajatuksia myöskin siitä, että pitäisi tämmöinen jäähyväisvero saada näille yrittäjille, jotka lähtevät Suomesta. Mitäs mieltä te olette tällaisista järjestönä? Itse en ole nyt niin verotuksen asiantuntija, mutta kuulosti kyllä aika erikoiselta. Vaikkakin ilmeisesti vähän sen kaltaisia järjestelmiä on jossakin muissakin maissa, mutta kyllä se minusta kuulosti nyt enemmän jotenkin populistiselta. Otetaan tämä case Watzer, vaikka se nyt on ehkä vähän sivuraide, mutta se on kuitenkin aika herkullinen, kun suklaasta on kysymys. Siellä kai ongelma on se, että seuraavalle sukupolvelle siirrettäessä se vero tulee niin tolkuttoman suureksi ja kulut ja maksut, että se on mahdotonta. Mitä lainsäädännössä pitäisi nyt tehdä sitten eduskunnassa? Joo, nämä niin kuin tietyissä tilanteissa on ilmeisesti näin, että kun on kysymys sen kaltaisesta sukuyhtiöstä, jossa omistus on hajantunut jo aika laajalti, niin niissä sukupolvenvaihdoksissa ei sitten nykysääntöjen mukaan enää saada niitä sukupolvenvaihdoshuojennuksia, jotka saadaan silloin, kun omistus on keskittyneempää ja on pienempi määrä perillisiä. Ja näin ollen silloin jos tuota perintöveroihin menee niin kuin aivan kohtuuton osa yrityksen tuloista, niin mä ymmärrän kyllä, että se tilanne halutaan sitten välttää. Et niitä yrityksiä ei tietysti ole kauhean paljon, jossa tämä tilanne tulee vastaan, mutta ne on kuitenkin sitten merkittäviä ihmisiä, paljon työllistäviä yrityksiä. Näin varmasti on tässä hiljattain. Hesburger-yrittäjä Salmela kertoi mielipiteensä aika näkyvästi siitä, että Suomessa tiliä tekevät sellaiset tahot, jotka eivät työllistä, ja sellaiset, jotka työllistävät, eivät sitä tee. Hän viittasi pankkeihin ja rahoituslaitoksiin tällaisiin, jotka pistävät ihmisiä liukuhihnalle ja kuitenkin tekevät hyvän tuloksen. No, se tulos syntyy tietysti ihmisten työn kautta ja yrittäjän osaamisen kautta. Puhutaan hetki ihan, ennen kuin mennään vielä lopuksi, meillä on tässä muutama minuutti aikaa yrittäjän sosiaaliturvaa, niin puhutaan nyt kuitenkin siitä, että minkälainen on mielestäsi hyvä yritysjohtaja? Mitä hänellä pitää olla työkalupakissaan? No siis sen perusteella, mitä mä nyt itse tässä olen oppinut tuntemaan aika paljonkin yritysjohtajia ja hyviä yritysjohtajia, niin totta kai ihan ydinjuttu on se, että hän itse hallitsee täydellisesti sen oman yrityksensä tekemisen, ne tuotteet. Mutta sen lisäksi vaaditaan sitä, että tulee juttu omien porukoidensa kanssa, että huolehtii siitä, että työilmapiiri on hyvä, että siellä on kaikilla yrityksen toimintaan osallistuvilla on hyvä motivaatio tehdä, halutaan tulla töihin. Et kyllä se on tietyllä tavalla niin kuin huolenpitoa siitä koko tekijäporukasta. Ne on ehkä niitä ihan ratkaisevia. Niin, tässä leadership-osastossa hyvin usein kuulee eri seminaareissa sitä, että pitäisi saada tätä omistajuutta sinne, voisiko sanoa, lattiatasolle myöskin. Olisiko se ratkaisu, että työntekijät voisivat omistaa omaa yritystään? Kyllä se varmaan jossakin tapauksessa on, ja tunnen myös tapauksia, joissa yrittäjä on ihan aktiivisesti nimenomaan sitten eri järjestelyille niin kuin antanut osakkeita myös työntekijöille, ja on sitten myös nähnyt sen, että se vaikuttaa siihen työmotivaatioon. Olet asiantuntija tässä lainsäädäntöpuolessa, niin siellä siis ei ole mitään sudenkuoppia, että näin voitaisiin toimia tai ei voitaisi toimia. Kyllä mä uskon, että lainsäädännön puitteissa löytyy niin kuin järkevät keinot, että ylipäätään tämmöinen omistuksen siirto tai sitten ne toimivat tulospalkkausmallit, ne on tietysti vaativia kehittää. Joka yritys tarvitsee erilaisen mallin, mutta kyllä niillä saadaan
saadaan kyllä varmasti vaikuttavuutta aikaan. No Berner tässä sanoi jossakin yhteydessä muistaakseni, että se mitä unohdetaan yrittäjyydestä puhuessa on se, että yrittäjä on myös omistaja. Eli siihen liittyy tämmöinen riski. Ja toisaalta sitten näyttää olevan niin, että yrittäjän sosiaaliturva on aika heikko. Mitä sille voitaisiin tehdä? No yrittäjän sosiaaliturvaan ongelmat, ne liittyy tietysti ehkä eniten niin kuin pienimpiin yrityksiin, semmoisiin yrityksiin, joissa yrityksen oma kantokyky on rajallinen, jos tulee esimerkiksi keskeytyksiä toimintaan, että miten niistä päästään yli, riittääkö rahat. Et siinä mielessä sosiaaliturvalla on merkitystä ehkä erityisesti pienille yrityksille. Täytyy sanoa, että tässä on niin kuin vuosien mittaan on saatu paljon aikaan sosiaaliturvan parannuksissa pienten yrittäjien osalta ja hyvä niin. Ne merkittävimmät kohdat ehkä kytkeytyy tuonne työttömyysturvan puolelle. Silloin puhutaan ehkä erityisesti yksinyrittäjistä, joilla ei sit työtä olekaan ihan koko aikaa tarjolla. Ja voidaanko löytää keinoja, joilla sitten yhteiskunta tulee apuun siinä tilanteessa, kun työ loppuu vaikkapa väliaikaisesti. Samoin yrittäjän perheenjäsenen työttömyysturva on asia, jossa varmaan parannuksia tarvitaan. No sitten tullaan jossakin vaiheessa yrittäjänä siihen tilanteeseen, että on tehty 10 vuosia omaa yritystä ja tullaan eläkeikään. Se pitäisi saada myytyä ja löytää uusi yrittäjä tilalle. Mikä neuvoksi, jos ei löydy? Se on sitten lopettaminen vai? Aika monessa tapauksessa valitettavasti. Ja meillähän on läheskään kaikissa yrityksissä ei omasta perheestä löydy jatkaja. Meillä on erittäin iso osa niitä, joissa se jatkaja pitäisi löytyä ulkopuolelta. Ja oikeastaan se ensimmäinen neuvo on se, että näitä asioita pitää ruveta miettimään riittävän aikaisin. Et se on ihan A ja O. 5 vuotta tai 10 vuotta ennen sitä aiottua siirtoa pitää ruveta miettimään ja pohtimaan esimerkiksi sitä, että löytyisikö sinne yritykseen työntekijäksi sellainen, joka olisi sitten potentiaalinen jatkaja, joka voisi lunastaa sen yrityksen esimerkiksi tietynlaisella rahoitussopimuksilla, vähittäisellä maksamisella. Viimeinen minuutti käynnistyy. Rauno Vanhanen Suomen Yrittäjistä, annan tämmöisen aivan kultaisen mahdollisuuden nyt sanoa kaikille ehdokkaille eduskuntavaaleissa ja myöskin tuleville päättäjille joku tällainen vetoomus tai neuvonsana. Mitenkä Suomi nyt sitten lähtee nousuun? Tehdään olosuhteet sellaisiksi, että täällä kannattaa tehdä työtä, kannattaa ottaa ihmisiä töihin ja kannattaa mennä työhön. Ja ideoida rohkeasti sitä niin kuin parempia tapoja tehdä kannattavasti suomalaisia tuotteita. On tullut aika kiittää. Kiitoksia tästä haastattelusta ja menestystä teidän tärkeään työhön Suomen Yrittäjissä. Joo, kiitos paljon. Ja hyvät katsojat, kiitos teille 3 vartin mukanaolosta. Mielestäni varsin mielenkiintoista asiaa yrittäjyydestä saimme kuulla ja toivotaan, että Suomessa koittaa parempi aika ihan meille jokaiselle. Antoisia katseluhetkiä Alfa TV-kanavalla ja viikon kuluttua sitten uuden vieraan kerran ruudussa.